Koska tekniikka ja fysiikka on tärkeää tänä päivänä sen takia, että yhä enemmän erilaisia ilmiöitä voidaan mallintaa. Mä oon aina tykännyt matematiikasta ja fysiikasta. Se tuntuu semmoiselta alalta, että on paljon mahdollisuuksia. No mä olin alusta asti jo fysiikasta ollut niin kiinnostunut. Minua ei ihan kumminkaan innostunut sitä puhasta fysiikkaa mennä lukemaan yliopistoon, koska just minua kiinnostaa tehdä jotain myös käsillä. Pääsee käytännön hommiin kiinni. Meidän opetuksessa teoriaosuus on vähän vähäisempi ja käytännön applikaatiot enemmän. Tutkimuksen puolella tehdään kyllä nimenomaan myös metoditutkimusta ja teoriakehittelyä, mutta nämä diplomityöaiheet tulee aika läheisesti niin tästä ympärillä olevasta yliopistomaailmasta ja yrityksestä. Teen työkseni toimitusjohtajan hommia. Finnos tekee röntgenjärjestelmiä teollisuuteen, sahateollisuuteen, tiiliteollisuuteen, selluteollisuuteen, voimalaitosteollisuuteen, kaikkialla missä kulkee tavaraa linjastolla. Meillä on toimittaa sinne tekoälyä, analytiikkaa ja konenäköä. Semmoinen tyypillinen työpäivä alkaa 5.50 herätyksellä ja sitten tämmöisellä terävällä ja silmät avaavalla treenillä. 7.30 kahvikupin ääressä sitten avataan läppäriä ja ruvetaan katsoa maileja läpi. Ohjelmoinnista mä oon innostunut täällä, että en edes tiennyt, että se voisi olla näin mukavaa, mitä se on ollut. Lutissa opin ehdottomasti soveltamaan. Lappeenrannassa oikeasti pääsi siihen niin sanottuihin oikeisiin ongelmiin, elämänmakuun. Se, mitä täältä käteen jäi, niin kaikki työkalut, mitä työelämässä vaan nyt on tarvinnut. Oikeastaan lasten tekniikka-algoritmin on se, joka tänä päivänä muuttaa maailmaa hyvin rajusti. Perinteistä niin kuin tekniikan alan kysymyksistä tänä päivänä yhä enemmän myöskin ihan muille alueille, kuten esimerkiksi datamassojen käsittelyyn, business-analytiikkaan, jopa journalismiin, politiikkaan ja niin edelleen. Se tosiaan on muutosvoima tänä päivänä maailmassa. Soveltavalle matemaatikolle on ihan pommin varmasti töitä. Ei voi kyllä sanoa muuta kuin, että on ollut tyytyväinen. Että mukavan pieni kaupunki, tämä Skinnarilla on tämmöinen oma opiskelijan paratiisi. Mä oon tykännyt olla täällä tosi paljon, että täällä pidetään uusista opiskelijoista huolta vanhempien toimista. No unelma mulla olisi kyllä päästä tuonne CERNiin, että täältähän nyt on aika hyvät mahdollisuudet siihen fysiikan laitoksen puolesta. No mä oon aina tykännyt haasteista ja just kun opiskelee, niin niitä kyllä saa. On palkitsevaa, että kun onnistuu ja ymmärtää, oppii uusia asioita. Luttiin hakevalle tai sitä harkitsevalle sanoisin, että äläpä harkitse, että mars. Se on ainoa oikea vaihtoehto.